kerrostaan jo aikaa. Tosi kirpeitä omenaa, tosi kirpeitä mansikkaa. Me halutaan kyllä itsekin päästä noihin. Toi oli jännä. Jotkut laitteet on liian hulluja mulle. Tämä video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Nextoryn kanssa. Is everybody ready for Linnanmäki? Yeah. Haluaisitteko te mieluummin tämän supermarsun vai unitalon tarinoita? Ihanaa. Koirien pitäisi opetella kakkimaan kuten marsut. What? Uskahti. Ei kai sentään, nauroin nauttien vauhdin huomassa. Yeah. Näillä pidemmillä automatkoilla meillä on tapana lasten kanssa kuunnella äänikirjoja, koska ollaan huomattu, että automatkat sujuu paljon nopeammin, kun on jotain, mihin lapset voi keskittyä ja kuunnella sitä tarinaa, niin pidemmätkin matkat menee vauhdilla. Tänään me valittiin semmoinen kirja kuin Supermarsu ja eläinten vastaisku. Ja sitten sovittiin, että kun alkaa päiväuniaika lähestyä, niin sitten me vaihdetaan toinen kirja, joka on Unitalon tarinoita. Se on meidän semmoinen vakkarikirja silloin, kun pitää saada lapset nukkumaan, niin sen kun kuuntelee, niin ei me 10 minuuttia, kun kaikki on nukkumassa. Mulla itsellä on tällä hetkellä kuuntelussa Irene Naakan Ärhäkkä kuin äidiksi tullut kirja. Ja mä oon aikaisemmin kuunnellut jo sen esikoisteoksen Hullu kuin äidiksi tullut. Mä tykkäsin siitä tosi paljon. Niin mä otin heti myös tämän kuunteluun, kun huomasin, että on just tullut uusi teos. Ja tää on tosi erilainen kuin se ensimmäinen, mutta tää sopii jotenkin tosi hyvin omaa elämäntilanteeseen tällä hetkellä. Tää keskittyy aiheissa raskauteen, synnytykseen, perhe-elämään, parisuhteen, tasa-arvoon ja ylipäätään siihen, että miten lapsiperhearjesta voi selvitä järjissään hengissä. Ja jotenkin toi kirja on myös hyvä muistutus siitä, että miksi parisuhdeaika on niin tärkeää, että miksi meidän pitäisi vaalia sitä, että meillä on välillä sitä omaa yhteistä aikaa. Kannattaa laittaa lukuun. Nextory on puhelimeen ladattava kirjasovellus, jonka kautta voi kuunnella äänikirjoja ja lukea e-kirjoja kuukausimaksun maksamalla. Ja meillä on teille mahtava tarjous, nimittäin meidän linkillä nextory.fi/ikilomalla45. Kaikki Nextoryn uudet asiakkaat saa 45 päivää ilmaista luku- ja kuunteluaikaa. Me laitetaan linkki vielä tuonne videon kuvauskenttään, mistä pääsette siirtymään Nextoryn kirjojen pariin. Tervetuloa Helsinkiin. Matka meni yllättävän hyvin. Yksi pieni pysähdys ja sen jälkeen kaikki lapset nukahti. Ja just herättiin tässä, kun saavuttiin Helsinkiin. Nukahitaan. You all fell asleep. Inka is still sleeping. Sitten kohta syödään pienet eväät. Mä teen meille eväsleivät. Ja sitten heti kun lintsi aukeaa, me ollaan ekana siellä jonossa. Vitsi mikä vinkki. Täällä niinku vessoista, noista päävessoista kulman takana on lastenhoitohuone. Eli ei tarvi mennä niitä isoja portaita sinne alas, vaan täällä on vessat, missä luultavasti ei ole edes yhtään jonoa. Kato mikä niinku... Et jos tarvii imettää rauhassa, niin vähän kätevää. Saa verhot eteen ja täällä saa ihan rauhassa syöttää vauvan. Onko innolla nälkä? Vauhtavia laitteita on siellä. Yeah. Bracelets! Cha-ching, cha-ching! Aateltiin, että oltaisiin menty vaan niihin ilmaisiin laitteisiin, koska lapset on aika lyhyitä vielä. Mutta sitten kun päästiin tänne, niin oltiin silleen, että ei vitsi, että me halutaan kyllä itsekin päästä noihin. Nyt pakko niihin on päästä, joten me otettiin kaikki rannekkeet. Sitä niiden eka lintsilaite. On. Onpa jännää. Eka laite on nyt tämmönen juna, mihin Isla ja Asta halusi mennä.
ja niin jännittävää. Tää oli semmonen, mihin aikuiset ei saisi tulla mukaan. Ja sinne ne hyppäs kyytiin ja juna lähti liikkeelle ja juna ei näy missään. Me täällä nyt odotellaan, että tuleeko se joskus takaisin. Se kiertää siis tän koko sisävuoristoratarakennuksen. Tää on jännää jotenkin aikuisellekin. Et meidän lapset on jo niin isoja, että ne pääsee kahdestaan Linnanmäen laitteeseen. Sieltä se tulee. Kattokaa miten hienon näköistä. Täältähän koko Linnanmäki ja koko Helsinki. Tää on oikein. Katso äiti! No, mikä se on? Ylös toi punainen. Ui! Älä hurjan näköinen. Mut miksi sinne ei mene kukaan kyytiin? No ehkä ne ei uskalla. Kato, kelle siellä ilkutat? Ilkutit siellä jolleen. No juna, menee juna. Joo, se on ihan oikea juna. Tuolla menee. Hemmosen selässä. Niin, kappati, kappati, kappati. Äiti, se oli kiva. Se oli kivaa. Se meni ihanasti. Inkakin tykkäsi yllätyksenä, että täällä niinku oikeesti vauvankin kanssa pääsee näihin laitteisiin. Et äsken käytiin tossa panoramassa ja sitten tossa hepparadalla. Että tämmönen pikkunen saa olla kans niissä mukana, niin se on jotenkin kiva, että koko perhe pääsee osallistumaan. Että täällä on myös semmosia laitteita. Who is coming? Titta sister. Mahtavaa, että saadaan vähän ylimääräisiä apukäsiä tähän näin. Jotkut laitteet on liian hulluja mulle. Sellaiset laitteet, jotka pyörii. Ei pysty, niin kuin ihan kauhean. Otetaan nyt pieni evästauko, vähän smoothieä, vähän eväspatukkaa. Joo, tää on sun. Sit jaksaa taas kuvitella. Tää on siis tää Linnanmäki on niinku mun lapsuuden huvipuisto. Helsingin kasvatti, aina tultiin tänne lapsena. Ja Titta, kun on aina tuolla Kymenlaakson alueella ollut born and raised, niin se on aina käynyt Tykkimäellä. Mut nyt lapset pääsee kokee best of both worlds. Vähän Linnanmäkeä ja vähän Tykkimäkeä. Kaikilla on hauskaa. Mikä on sun lempilaite? Ai kun mä olin lapsi. Edelleen. No siis vuoristorata on kyllä kova, mutta täällä on tämmösiä kieputtimia ja sun muuta. Top spin oli silloin when I was a kid. Ja kun mä olin lapsi in the 90s, niin kaikki nämä laitteet oli englanniksi. Nyt on suomen kielellä, niin mä en osaa sanoa, mikä on mun lempilaite. Kaikki on hienoa. Kunhan se ei ole laite, joka pyörii ympäri. Mennään syömään. Me otetaan makkaraperunat ja yksi hodari. Se on meidän menu tänään. Ja mä katselen, että alkaa sitä sataa. Tuli tämmöset ihan tummat pilvet tähän näin. Katsotaan, just saatiin ruuat nenän eteen, niin alkaa joku juttupaikko. Nyt alkoi sataa, voi ei. Just ehittiin syyä. Äkkiä suojaan. Sitten vedät lujasti. And then you pick one there and pull. Ja voitit herkkuvoiton. Nyt mennään metrilakuostoksille. Eli me saadaan yhteensä 10 metrilakua näillä narunvedosta saaduilla kupongeilla. Nom nom nom. Täällä on noitapillivaadelmaa. Tosi kirpeetä omenaa, tosi kirpeetä mansikkaa. Autoradan vuoro. Siellä menee autot. Uskaltaisiko tänne mennä? Lähtääpä kattoo. 3D-lasit päähän.
parhaita. Nyt mennään. Okei. Okay. Sinua pelottaa ja sinun mä uskaltaako tänne mennä. Hei. Oot sä siellä? Siis vitsi, toi kummitusjuna tai toi mikä Kyöpelinvuoren hotelli oli pelottava. Siis paljon pelottavampi kuin se kammokuja, mikä oli K12. Se ei ollut niinku mistään kotosi, mutta toi oli jännä. Ihme, että sinne niinku Islakissa sai tulla. Mäkin kiljuin siellä yhdessä kohtaa, kun säikäin. Toi pikajuna. Isla halusi mennä sinne 2 kertaa. Mulla on vatsa aivan sekaisin. Ja siis edelleen. Menee niinku tosi pitkään, että palautuu noista laitteista. Sitä on tullut niinku ihan vanhaksi. Ja nyt on tää varmaan niinku lähestyy jo loppua, tää meidän karnevaalipäivä. Et päästään päivä, ei päiväunille, vaan iltaunille. Meidän pitää lähteä kohta ajelemaan takaisinpäin. Katsotaan, tuleeko automatkalla paha olo. Are you girls ready to go home? No? Okay, one more, and then we go. Okay, yksi laite, siitä lähdetään. Päivän Vimbox-laitteeksi valittiin maisemajuna. Eli sinne me päästään koko perhe ja se on tuo juna, mikä kulkee täältä jostain ylhäältä koko alueen halki, niin nähdään, että missä kaikissa laitteissa ollaan tänään käyty. Nyt ollaan valmiita kotimatkalle. Meillä vähän venähti tää huvittelu. Meidän pitäisi tyyliin tähän aikaan olla jo kotona keittämässä iltapuuroa. Mutta nyt koitetaan mahdollisimman pikkelästi päästä kotiin, että katsotaan miten se sujuu ehkä hieman väsähtäneiden lasten kanssa. Me laitetaan nyt tarinat soimaan ja muistakaa tekin käydä ottamassa Nextoryn äänikirjat ja e-kirjat haltuun. Meidän linkillä nextory.fi/ikilomalla45. Kaikki uudet asiakkaat saa sen 45 päivää ilmaiseksi luku- ja kuunteluaikaa. Me jäädään nyt kesälomalle tämän videon myötä, joten nähdään seuraavalla videolla vasta elokuussa. Kiitos kun katsoitte. Moikka!